Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Pitkästä aikaa on taas aika jatkaa Harry Potter-leffojen läpikäynnistä, kun arvostelussa on sarjan 4. elokuva Harry Potter ja liekehtivä pikari. Potter-arvostelut on ollut tosi suosittuin meikäläisen kanavalla, ja varsinkin ekan leffan arvostelu on heittämällä kuunnelluin jakso, eli audioalustoilla. Se on enemmän kuin 1500 kertaa enemmän kuunneltu kuin sitä seuraavaksi tullutta, eli todella paljon. Ja koska tätä seuraavankin leffan arvostelua on jo pyydetty käsittelyyn, niin oli aika tarttua tähän. Moni kanavan seuraaja varmaan tietää, että meikäläinen on iso Harry Potter-fani. Leffat on nähnyt todella monta kertaa, kirjat on luettu enemmän kuin kerran ja löytyypä Potter-aiheesta rekvisiittaakin. Kuten vaikkapa tämä Voldemortin taikasauva, jolla on todella iso osa tässä elokuvassa, varsinkin sen loppupuolella. Myös yksi meikäläisen semmoisen niin kuin lemppari-pahiksi ja kiitos mahtavan Ralph Fiennesin, jonka takia mä aikanaan ostin myös tämmöisen replikan itselleni hyllyyn. Mutta tää leffa on jo nyt 20 vuotta vanha. Mutta miten tämä nyt maistuu itselleni? Tai miten näyttelijät on kasvanut rooleissaan? Entä miten uudet näyttelijät hahmot toimii? Niin näihin paneudutaan tässä jaksossa. Ja täytyy myös mainita, että on tosi hienoa, että meidän 2 vanhinta lasta on nyt myös innostunut näitä Potter-leffoja. Mä meinasin ensin, katsottiin joskus aikanaan se ykkösosa, ja sitten vähän mietin, että onko 2 liian hurja, no sitten katsottiin jossain vaiheessa se, no sitten alkoi katsoa 3:stakin, kattelin sitä heidän kanssa, ja sitten yhtäkkiä niin tapahtui jotain, ja he oli niin kuin 4. kattonut, ja sitten seuraavaksi he selitti, että joo, ja sitten me katsottiin 6. osa, ja siinä tapahtui näin ja näin, ja sitten yhtäkkiä oltiin jo 7. katsottu, ja sitten mä olin sanonut, että jaha, te olette sitten katsonut jo kaikki Potter-leffat, niin tällaisena Potter-fanina, niin kyllä se on mahtavaa, kun omat lapsetkin innostuu niitä katsomaan. Täytyy myös mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffahullun kanavan jäseneksi voi liittyä, näin autat ja tuet kanavaa. Iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen vaikka At Close Range-leffan. Niin sieltä löytyy muitakin kaikkia kulttileffoja. Kun käytät siellä koodia Leffahullu yhteen isolla kirjoitettuna, niin saat 10% alennusta ostoksista, joten kannattaa käydä kurkkaamassa kulttileffakauppa. No niin, ensinnäkin tämä leffa alkaa todella eri tavalla, miten muut leffat. Me nähdään ensinnäkin, että Voldemort on keräämässä voimiaan, laittaa suunnitelmat liikkeelle, saadakseen itselleen kehon, ruumiin itselleen. Sen jälkeen Harry menee Weasleyn perheen luokse. Meillä on huispauksen MM-kisoja. Cedric Diggory tulee tässä mukaan, eli nuori Robert Pattinson nähdään ensimmäisessä isossa roolissaan tässä. Tässä tulee kaikennäköisiä taikaesineitä, uusia asioita, porttiavaimet, esimerkiksi maaginen esine, joka voi päästä toiselle puolelle maailmaa. Tämä tulee heti leffan alussa ja myöhemmin lopussa. Niin joo, tämä arvostelu on vähän tämmöinen, että mä heittelen kaikennäköisiä pikkuasioita, mitä tästä niin kuin tapahtuu ja niin kuin mitä mukavaa uusia asioita tässä on mukana. Spoilereita jonkin verran, jos et ole leffaa vielä nähnyt. Tästä tuodaan myös ajatusseula mukaan, mikä on siis yksi uusi taikaesine, mikä tässä leffassa esitellään. Kuollonsyöjät tekee ison esiintymisen juuri siellä huispauksen MM-kisoissa leffan alkupuolella, ja leffan lopussa nähdään heitä myös. Ja tämä on ensimmäinen kerta, kun nähdään näin isosti ja kerrotaan, mikä on kuollonsyöjä, eli nämä Voldemortin kannattajat. David Tennant nähdään pienessä roolissa Bartemus Kyr juniorina. Hän on periaatteessa leffan pääpahis. Vetää todella hyvän roolin kyllä, kuten Tennant nyt aina. Tämä leffa siis alkaa synkemmin, mitä
aiemmat osat. Tätä nähdään jo se, että ei ole enää ehkä perheen pienimmille. 3 oli jo vähän, siinä oli synkempi teemo ja näin, mutta nyt nämä lapsihahmot on kasvanut, ne kokee ihastumisia, ne kokee vähän erimielisyyksiä keskenään. Harry ja Ron esimerkiksi riitaantuu tässä ja he ihastuvat samalla. Tässä on nämä koulutanssiaiset esimerkiksi, mitkä tulee mukaan ja sitä kautta pitää löytää se tyttö tai naisten pitää löytää pojat itselleen ja näin, niin tulee tämä mukaan tähän tässä leffassa on mukana kolmivelhoturnaja, niin kuin moni tietää, muita kouluja, velhokouluja tulee mukaan tähän ja miten Potter tähän joutuu, vaikka hän ei itse siihen hakenut. Tämä tietenkin oli Voldemortin ja tämän Partykyry juniorin tämmöinen oivallinen ansa. Ja tästä tulee Alastor villisilmä vauhkomieli mukaan. Hän on pimeyden voimilta suojaamisen opettaja. Hän opettaa anteeksi antamattomia kirouksia. Ne tulee mukaan ensi kertaa tässä. Ja Lordi Voldemort, joka tulee leffan lopussa, siis ehdottomasti yksi parhaita Ralph Fiennesin rooleista, siis ihan täydellinen valinta tähän rooliin. Ja vaikka Voldemortin tulo isosti, se on yksi syy, miksi tämä leffa on meikäläisen suosikkei, ja se, että kuollonsyöjät tulee mukaan, niin Voldemort ja hänen kannattajaporukkaan niin kuin, heitä niin kuin, heidän mukaansa tulo on tosi hieno, että nähdään vähän tai salatti pikkusen siellä taustalla, se juoni etenee ja tämä ison pahuuden mukaan tulo tässä, se aloittaa tämän niin loppuleffojen isomman tarinan, niin se tekee niin kuin jatkuvuuden kannalta tästä hyvin mielenkiintoista. Tässä nähdään myös Rita Luodiko ekaa kertaa, eli tämä Velhomaailman 7 päivää lehden toimittaja. Muutenkin tässä on hyviä näyttelijän roolisuorituksia. Puhutaan nyt ihan näyttelijöistä. Eli tässä on tietenkin Daniel Radcliffe, Emma Watson, Rupert Grint, pääkolmikko, Harry Potter, Hermione Granger ja Ron Weasley. Ja ne kaikki toimii todella hyvin edelleen. Ja he on selvästi kasvaneet rooleihinsa, tutustuneet näihin, he tietää jo nämä hahmot. Me nähdään sitä hahmojen välistä kitkaa ja vähän epäselviä tunteita. Ja nämä näyttelijät on jo sen verran vanhempia, että he osaa jo kuvata sellaisia kohtauksia ja toimii ehdottomasti todella hyvin. Ja ehdottomasti aina näiden leffojen parasta antia ne aikuiset velhot ja heidän mahtavat näyttelijät, kuten Maggie Smithin Minerva McCormiva, Alan Rickmanin Severus Kalkkaros, Jason Isaac Lucius Malfoyna, Michael Gambonin Dumbledore, Robbie Coltranein Hagrid, Gary Oldman Sirius Mustana, vaikka tosi pieni rooli tässä leffassa onkin. Tai sitten nämä uudet näyttelijät, kuten Brendan Gleeson, Alastor villisilmä vauhkomieli tai Ralph Fiennesin Voldemort, muutamia mainitakseni, niin ai että miten niin kuin herkullisia rooleja näillä kaikilla on, ja niin kuin, ne on todella mahtavia. Ne on ehkä Potter-leffoissa aina parhaimmistoa. Tämä on myös ensimmäinen Potter-leffa, missä John Williams ei toimi säveltäjänä. Hänen tottuja Potter-teemoja kuullaan kyllä, mutta Patrick Doyle on sovitellut niistä sitten uuteen uskoon ja tehnyt sitten omia sävellyksiään, eli hän on tässä säveltäjänä. Tämän leffan on ohjannut Mike Newell, joka tunnetummat leffat ennen tätä oli 4 häät ja 1 hautajaiset sekä Donnie Brasco. Tämä on oikeastaan semmoinen, että vaan merkkasin tiettyjä asioita, mitä tässä niin kuin tapahtuu. Mitä mä vielä haluan näyttää ehkä on niin kuin, se, että tämä on kuten ne aiemmatkin leffat, tämä on lavastettu mahtavasti, tämä on puvustettu todella hyvin. Tämä tarina on todella hyvä, tuo paljon hyviä uusia asioita Potter-maailmaan. Ne tuo Voldemortin tähän mukaan, hän herää henkiin ja
tämä kolmiverhoturnajaiset. Sitten se koulun käyminen siinä taustalla, vähän ihastutaan, vähän ristiriitoja, huispauksen MM-kisat, mitä me tosiaan nähdään, ja tämmöisiä asioita, ja niitä erinäköisiä taikaesineitä ja muuta. Tämä on todella hyvä leffana. Ehkä niin kuin olisi voinut, näissä leffoista puuttuu paljon se esimerkiksi se koulun käymispuoli, niin kuin, ei olla niin paljon oppitunneilla. Tässä leffassa ei oikeastaan olla juuri missään muussa oppitunnilla kuin villisilmä vauhkomielen pimeyden voimilta suojautumisen. Siellä opetellaan nämä anteeksi antamattomat kiroukset ja sitten ne on jossain vaiheessa Kalkkaroksen liemitunnilla, mutta ne keskustelee siellä oikeastaan jostain kaikesta muusta ja Kalkkaros siellä sitten kiukkusena niin kuin, välissä aina. Muuten tässä leffassa ei hirveästi käydä niin kuin koulu, niitä oppitunteja, että mitä kirjassa aina on tosi mielenkiintoisia ne oppitunnit. Niin tässä niin kuin keskitytään, no ehkä ihan järkevästikin tässä keskitytään enemmän just siihen kolmiverhoturnajaisiin, käydään hiukan läpi niitä muiden koulun tyylejä ja miten sielläkin Durmstrangin tämä rehtori Igor Gargarov, miten hän on entinen kuolonsyöjä ja mitä aspektia se tuo. Ja sitten ajatusseulassa esimerkiksi, kun me nähdään just tätä menneisyyttä, Gargarov on jäänyt kiinni ja miten hän sitten lavertelee näistä muista kuolonsyöjistä siellä ja sieltä tulee pikku twistiä ja sitten suurempana twistinä just se, no isoja spoilereita tässä on jo tullut, niin se, että tämä Artemus Kyyry Junior on koko leffan ollut tämä vauhkomieli, niin on hyvä semmoinen niin kuin twisti-yllätys siinä. Ja sitten me nähdään, niin kuin, että kun hän on aina tässä leffassa selvästi auttanut Potteriin, niin se syy on vaan ollut se, että hän haluaa sen lopussa sinne, että se voittaa sen kolmiverhoturnauksen, päätyy sinne porttiavaimen sinne hautausmaalle, jolla se saadaan Voldemortille uusi ruumis, niin tämä kaikki niin kuin se on herkullista, kun sä oot nähnyt sen niin kuin ehkä kerran, se tulee heti se mieleen, että pitää nähdä uudestaan. Jos sä näet sen eka kertaa, niin tulee heti semmoinen wow, että näinkö se oikeasti oli. Mä oon nähnyt tämän leffan itse silloin 20 vuotta sitten teatterissa, ja mä en ihan varma, oliko tämä jopa ensimmäinen näistä leffoista, minkä mä kävin niin kuin leffateatterissa katsomassa, vai kävikö mä Azkabanin vangin katsossa, en ihan varma, mutta siitä eteenpäin sitten kaikki tietenkin. Ja mä muistan jo silloin, että tuli semmoinen, että ai näin vai, oho, olipas mielenkiintoista, ja David Tennant tietty, joka tunnettiin Dr. Whona, niin on tässä pienessä roolissa myös mukana, niin tosi hauskaa, ja Tennant on tietenkin todella mahtava näyttelijä. Ja muutenkin niin tykkään, mä oon aina tykännyt tämmöistä niin taikamaailmasta, tämmöisestä fantasiasta ja mitä Pottereissa just on ja niin kuin sitten se herkullisuus, miten nämä näyttelijät toimii niissä rooleissaan, niin ai että. Okei, tää oli vähän tämmönen lyhyt hehkutus, mietteet tästä leffasta. Arvosanaksi mä antaisin sen 9/10, että kyllä mä tykkään oikeasti tästä tosi paljon, ja nyt mä rupesin miettimään, että tämä menee kyllä ihan myös kärkipäähän sinne leffojen saralta, että mä kyllä tykkäsin taas kerran tosi paljon, ja ennen kaikkea ehkä se Voldemortin mukaantulo, ja siis okei, ehkä myös toi vauhkomieli, Brendan Gleeson on tosi mahtava roolissaan. Fiennes ja Gleeson on ehkä tämän leffan niin kuin parasta antia, ja mä niin kuin tykkään tosi paljon. Hei, laita kommentteja, vaikka YouTuben puolella, Spotifyn puolella. Mitä mieltä sä oot tästä leffasta? Ensinnäkin, onko sä nähnyt tämän leffan? Ja jos et ole, niin miksi et ole? Eikö Potter-leffat kiinnosta? Tai jos oletko sä tutustunut koska Pottereihin? Oletko sä niin kuin meikäläinen 40 äijä, joka joskus teinivuosina tutustui Pottereihin ja innostui leffoja katsoessaan sitten ja luki kirjat ja on katsonut leffat ties kuinka monta kertaa ja tykkää siitä, että omatkin lapset on innostuneet Potter-leffoista. Tai oletko sä se ensimmäistä kertaa näitä katsova 20, 30 tai katsotko ihan eka kertaa, oletko juuri tutustunut näihin ollessasi vaikka sitten se
13-14-vuotias. Ja mitä mieltä sä oot? Mitä mieltä sä oot tästä elokuvasta? Toimiiko tämä sulle? Mikä on sun suosikki osa näistä leffoista? Entä kirjoista, jos on eri? Mikä on sun suosikkikirje, jos sä oot lukenut Potter-kirjoja? Ja oletko sä lukenut niitä? Tosi mukavaa aina jutella toisten leffahullujen kanssa, mutta ennen kaikkea toisten Potter-fanejen, koska maailmassa on todella paljon Harry Potter-faneja. Osa ehkä on sitä mieltä, että koska kirjailija J.K. Rowling nyt on vähän tyhmiä asioita suustaan päästellyt, niin lopettaa sen fanituksen ehkä, mutta minä en lopeta ainakaan silti sitä fanitusta. Ne leffat löytyy jo hyllystä ja se ei ole sen pahempi niitä katsoa, vaikka toinen tekisi mitä. Toki mä katsoin tämän HBO Maxista, josta tää löytyy myös hyvällä 4K-kuvan laadulla, niin suosittelen sieltä katsomaan, jos et näitä omista. Itsellä toki on DVDllä suurin osa, sitten löytyy Blu-rayltä loppupäästä ja sitten löytyy vielä vähän 4K:ta ja iso Potter-fani ennen kaikkea. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa, esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. Noniin, tää oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.